No niin hei, videovinkkiä. Hyvä Jooppelson, tämä on omistettu sinulle Jooppelsoni. Nimittäin meikäläinen katsoi eilen Bleederin, oi Nicholas Winding Refnin. Onks tää nyt toinen elokuva vai mitä? Mä en oo ihan varma, toinen tai kolmas. Pusherin jälkeen tehty. Eli tanskalainen tämmönen tiivistunnelmainen thrilleri jännäri. Tää on oikeastaan tämmönen masennusleffa. Että niinku... Tää on niinku tämmöstä urbaania ahdistusta on tämä elokuva. Ja mulla oli tosiaan, menin sinänsä tyhmästi tekeen, että kun ostin, mä etin tätä ihan sikakauan tätä suomenkielistä DVDtä, mikä muuten, by the way, mä oon esitellyt se varmaan aikaisemmin, mutta on näillä vanhoilla K16 leimoilla, eli se tarkoittaa sitä, että se on julkaistu ennen vuotta 2001. Niin menin ostamaan tän, en onneksi maksanut paljon, mutta sitten samana päivänä tai seuraavana päivänä tajusin, että tuli tieto, että Bleederhän julkaistaan uudelleen Blu-ray-levyllä. No, sittenhän mun piti odottaa, että Bleeder saapuu postissa Blu-ray-levyllä ja nyt katsen. Vai mitä, Aatto? Vittu, sä oot tyhmä. Aatto väittää, että mä oon kuulon tyhmä jätkä. Ja, siis joo, kyllä, tämä on Discshopista tilattu Nordic Blu-ray-levy. Tää on siis Suomessa julkaistu. Tää maksoi 9,99 euroa, että kannattaa tilata kyllä. Joo, tää on hyvä slotti tää lauantai tossa. Onks sä Aatto nähnyt tämmösen leffan? En oo nähnyt. Eikö? Onks sä nähnyt mitään Nicholas Winding Refnin? Niin... Just sanoit Pusherin, niin käytiin varmaan kattoo yhdessä tuolla Kinolassa. Kinolas. Kyllä. Joo. Joo, tästä Bleederistä vielä sanoa, että siis ei tää mun mielestä ehkä Refnin parhaita oo, mutta tässä on kyllä todella hetkisiä. Mä erityisesti nautin tästä, kun nämä tyypit on videovuokraamassa töissä. Ja siellä näytettiin paljon hyviä klassikkoleffoja ja just näitä filmejä, mistä me tykkäämme kyllä, Mad Maxia ja Maniacia ja Vigilante. Nicholas Winding Refn taitaa olla suuri William Lustig-fani kyllä. Hei! Sitten vähän harvinaisempaa filmiä. Nyt on kova. Australialainen filmi vuodelta 1978 vai 90 tämä oli. No, anyway, 70-luvun lopusta kuitenkin, The Long Weekend, tai pelkästään Long Weekend, eli tämmönen pariskunta matkustaa tonne, johonkin landelle, mä en nyt muista millään, että mikä se paikan nimi oli, mutta johonkin syrjäseudulle, ja sitten tää on tämmönen ekologinen filmi, että ne, vähän niin kuin rikkoo luonnonlakia vastaan, niin nämä koko ajan nähdään tekemässä tämmöisiä pieniä rikkeitä luontoa kohtaan. Se esimerkiksi sytyttää vahingossa röökillä pensaspaloja, ja sitten ne ajaa kengurun päälle ja tällä, ja sitten kun ne menee sinne paikan päälle, niin luonto kostaa. Ja tässä on tällainen niin kuin tehty tätä periaatteessa pelkällä niin kuin luonnon ambienssi äänellä ja tehty eläinten ääntelyä, tehty niin kuin tosi uhkaava tunnelma. Tää niinku venyttää, siis koko elokuva on pelkästään niinku build-upia. Ja sitten kun se lopussa niinku se niinku lähtee tää ryminä, siis se on ihan tosiaan vaan niinku viimeiset 5 tai 10 minuuttia, kun oikeesti siellä niinku oikeesti alkaa tapahtua. Mutta toisaalta siis tää on yleensä asia, mistä mä varmaan valittaisin, mutta mä en valita tässä kohtaa, kun tää on tosi taidokkaasti tehty, todella taidokkaasti tehty tää elokuva. Ja niinku siis, tää on semmonen filmi, minkä mä ite haluaisin tehdä, jos mä olisin tarpeeksi hyvä. Siis tehty niinku täysin minimalistisilla asioilla, niinku rakennettu tämmöstä niinku piinaavaa tunnelmaa, niinku fantastic kyllä. Hei! Karate Kill! Ui vittu Karate Kill, vittu tossu nousee, vittu hampaita lentelee. Tää oli, siis mä odotin semmoista niinku vähän väsynyttä 2000-luvun action-filmi, karate, 70-luku, 80-luku, action-pastissia, mutta sainkin yllättävän hyvän leffan, siis tätä ei ollut tehty sillä lailla niin kuin naamaa väännelle, vaan niin kuin, tää oli oikeesti ihan vakavasti tehty, ja tää, mä tykkäsin pääosan esittää, että se vetää tiukkaa Sony-chipaa siinä tässä leffassa. Hyvät tappelukohtaukset ja goritehosteita oli paljon, lukuun ottamatta näitä ehkä kämäsiä, näitä tämmösiä... ampumisia, mitkä oli CGI-nä tehty, niin tässä oli siis ihan tosiaan niin kuin 80 minuutin edestä kyllä niin kuin täyttä tavaraa. Tämä on japanilainen leffa, mutta tämä on kuvattu USA:ssa. Mä oikeasti olin vilpittömästi täysin yllättynyt, että tämä oli oikeasti näinkin paljon tykkäsin tästä, kun tykkäsin. Tämä on ehdottomasti mun viikon videovinkki, suosikki ehkä numero 1, tai semmoinen, mitä mä ehkä henkilökohtaisesti suosittelisin. Kyllä mä
tämä oli ehkä parempi filmi Long Weekend, ja Bleeder oli ehkä parempi filmi, mutta anyway, Karate Kill oli kyllä niinku semmoinen, sanotaan, että viikon yllättäjä kyllä. Mitäs mä tästä sanoin? Siis ei yritä keksiä niinku, ei yritä keksiä pyörää uudestaan, eikä yritä tehdä mitään semmoista crazyä tai mitään hienoja Tarantino-juttuja, vaan niinku, siis tää on niinku yksi idea, ja se tekee sen tosi hyvin. Erittäin hyvä kyllä. Hei, vielä on nyt viikon paskin leffa. Hands down paskin leffa. Siis tää oli järkyttävän huono. Tää oli varmaan niinku toukokuun paskin leffa. Terminal Invasion. My god, jos sä sanot noin, niin sen tarvii olla ihan hirvittävän paska. Voi herra jesta, tää oli huono. Tässä näyttelee Bruce Campbell, ja tämän on ohjannut kauhuveterani Sean S. Cunningham, joka tunnetaan ehkä parhaiten Friday the 13th ensimmäisestä elokuvasta, mutta holy shit, how have the mighty fallen? Niin kuin siis, sä voisit kuvitella, että tässä olisi edes jotain, mutta ei, tää on väsynyt viton The Thing-klooni, mikä tapahtuu niin kuin tämmöisessä lumen saartamassa lentoasemalla, ja siellä on tämmösiä alieneitä, mitkä pystyy muuttuun ihmisiksi, ja vittu tää oli paska. Tää oli niin, okei, okay, siis, no, okei, okay, Ghostbusters 2016, niin, no, voi vittu, en tiedä, kyllä aika pahan pisti kyllä jo. Mä en tätä huomannut, mä en oikeesti huomioinut tätä, että mähän kattelin Ghostbusters 2016 versio. Kyllä mä sanon, että joo, se oli huonompi kyllä kuin tää. Mutta niin kuin ehkä sen takia, että se on niin kuin, sen pitäisi olla parempi. Tää on vaan tämmönen nobody-filmi, tiiäksä. Mutta niin, oliko se Ghostbusters, minkä sä katsoit nyt tuossa lähetyksessä? Joo. Siis se oli niin huono. On. Siis ihan vilpittömästi. Niin kuin, siis sillä lailla, että siis se on niin mitään sanomalla. Siis siinä ei mitään. Siinä ei ole niin kuin yhtään mitään. Ne on niin kuin ymmärtänyt täysin väärin, että mikä tekee Ghostbustersista niin kuin hyvän. Niin kuin, miksi se alkuperäinen suosittu, niin ne ei ole niin kuin ymmärtänyt sitä niin kuin ensinkään. Ja tuommoista ärsyttää. Niin kuin, otetaan niin kuin vittu klassikko, joka on niin kuin oikeasti monille niin kuin tärkeä leffa, koska se on ollut rakas silloin, kun on ollut niin kuin oikein ikäinen. Sitten joskus monta kymmentä vuotta jälkeenpäin tehdään niin kuin ihan vitun paska versio siitä, joka ei mitenkään kunnioita sitä alkuperäistä, eikä niin kuin hiffaa, että mikä se juttu on ollut, niin kuin mikä vittu se pointti on? No siis pointti on tehdä rahaa, mutta ilmeisesti he epäonnistuivat, koska sehän oli, sehän oli ihan vitumoinen floppi. Joo. Ja ihan hyvä niin. Mutta joo, Terminal Invasion, täysin yhdentekevä filmi, siis niin kuin heitä roski, jos tulee vastaan. Ja mä vielä ostin tämän, mä ajattelin, että okei, joo, tää on Bruce Campbell ja Invasion filmi, ja sitten mä vielä tajusin, että tämähän on vielä tanskankielinen versio, niin tää on tanskalaiset kannet, ja se on erittäin no-no, ei saa olla mitään muuta kieltä kuin englantia tai suomea, niin semmosia ei pistetä hyllyyn, vai mitä? Oh, if you say so. Perustelis nyt vähän mua kiinnostaa. Okei, okay, tässä on poikkeus. Tää on Karate Kill. Tää on ruotsis. Mutta tätä ei ole julkaista Suomessa ollenkaan. Okei. Okay. Ja niin kuin, tästä pistyy. Entäs kreikka? Se on hyvä. Se on hyvä. Se on taas niin eksoottinen. Mutta siis ne on taas niinku VHS-iä. Näin. Mutta niin kuin, en mä nyt kreikkalaista DVD-täkään pistäis kauhean mielellä hyllyyn. Joo, kyllä. kyllä. Ymmärrät yskän. Soldier Blue. Tämän kattelin. Katselin kyllä Blu-raylta. Hommasin tämän Skandi Blu-rayn. Ja tämähän on Ralph Nelsonin 72 vuoden elokuva, länkkärifilmi. Ja siis tää oli tosi kohuelokuva silloin aikana. Ja siis täytyy kyllä sanoa, että vieläkin tää on kovaa tavaraa. Eli tää filmi niinku hämää katsojaa sillä tavalla, että se käynnistyy vähän niinku, se on vähän niinku tämmönen niinku seikkailuelokuva, seikkailuromantiikka-elokuva. Mutta se loppuu niinku jäätävään teurastukseen, tiedätkö nämä Blue Soldierit, tiedätkö, niin kuin nämä, no, USA:n armeija, ne hyökkää ilman syytä, että se on se intiaanikylä, ja sitten ne teurastaa kaikki. Eli tämä on joskus 1800-luvulla. Joo, 1860 lukee tässä sinä vuonna. Ja se ilmeisesti perustuu johonkin tosi tapahtumaan, että mitä on ollut. Ja ne, siis tämä on niin kuvattu tosi sillain, no, realistisesti nämä tappokohtauksia, lyödään päätä irti ja niin kuin semmoista, että niin kuin, tämä on raju kuva kyllä, tämä verinen sotilas kyllä. Mulla tuli jostain syystä mieleen, niin Marlon Brando, sehän oli kova näiden Amerikan intiaanien oikeuksien puolesta puhuja, niin jos kiinnostaa noi leffa-ihmisten elämäkerrat, niin se on yksi parhaista, mitä mä oon lukenut, Marlon Brando, toi oma elämäkerta. Niin okei. Okay. Mutta tämä on raju filmi, mikä varmasti useimmat ihmiset chatissa on
on nähnyt, Team Splattenstein kehui, että Soldier Blue on täyttä rautaa, ja kyllä se on. Tämä on julma filmi tällä, ja oikein viihdyttävä filmi kaikessa raadollisuudessaankin kyllä. Ja niin kuin filmi, missä on kyllä kieltämättä lähtemätön sanoma kyllä. Ja moro Masa Salmi. Mä en tiedä, että minkä takia joku väitti, että toi DVD oli leikattu. Mun mielestä se oli, mä vielä vertasin, ja mun mielestä DVD on ihan ainakin ne raat kohtaukset oli DVD:ssä ihan samanlaisia kuin tässä Studio-kanaalin Blu-rayssä. Mutta täytyy kyllä sanoa, että tässä Blu-rayssä oli kyllä ihan sikahyvä kuva verrattuna tuohon DVD:seen. Todella kirkas, todella kontrastinen, terävä, erittäin terävä kuva. Magnifique! Kuulessa, mutta tämä ei voi olla kiroilematta, koska Dark Breed, tämä on täyttä terästä. Terminaattorit avaruudesta. Terminaattorit saapuvat avaruudesta. Ja jos nyt joku ihmettelee, miten niin Terminaattorit, nehän on alieneja, mutta siis mä en pysty mitenkään muuten kuvaamaan näitä alieneja tässä, kun ne on Terminaattorit. Siis nämä on täysin pysäyttämättömiä, ne on niin body snatchereita, mutta ne hakkaa ja ne ammuskelee ja niitä ei pysty niin ampuun yhtään millä, paitsi singolla. Mutta se onkin hyvä, että koska niin tässä elokuvassa sinkoja löytyy aina jalanjuuresta, kun sitä tarvii. Siis niin kuin, sillain, niin kuin, tiedätkö, käyttövalmis kertakäyttösinko on yleensä jalanjuuressa. Se tapahtuu 2 kertaa ainakin tälle päähenkilölle ja sitten muutama muukin tyyppi näytti ottavan singon sieltä niin jostain kuvan ulkopuolelta. Vittu, mä haen singo! Niin, tässä oli niinku, kaikilla on singot. Niitä on lattiat täynnä. Joo, eli siis niinku, tää apinoi nimenomaan, no siis Terminator-elokuvia, mutta myös vähän niinku tämmöstä, vähän niinku X-Files-meininki on tässä. Oliks tää vuodelta 1995? Ja Jack Scalia näyttelee tässä pääosaa. Jack Scaliahan muistetaan muista hyvistä PM Entertainmentin filmeistä. Okei, jos nyt pitäisi suositella, niin Karate Kill vai Dark Breed, niin kyllä mä, en mä tiedä, kattokaa kummakin kyllä. Nyt on katsottu tosi hyviä filmejä, ja siis jos ei tykkää action meiningistä, niin sitten kannattaa ehkä katsella Soldier Blue, tai sitten tota noin niin Long Weekend, kyllä, tai Bleeder. No niin, nyt on katsottu tosi hyviä filmejä kyllä, todella hyvä filmi.